Rakkauskirjeitä hiekassa, sitä saatiin tällainen oikopolku tähän päivän teemaan, eli hiekkaan. Tervetuloa tähän Heinolan toisten hiekanveistokilpailujen tulosten julkistamistilaisuuteen ja palkintojen jakoon. Nämä on tosiaan, toissa vuonna oli tuolla Siltasaaressa ja nämä on nyt toiset Heinolassa. Ja siellä oli 3 työtä ja nyt meillä on jo 5 työtä täällä. Tähän käytettiin noin 17 kuutiota hiekkaa. Se pitää olla omanlaatuista hiekkaa, jota Heinolasta löytyy tuosta KTK Kuopalta myllyojalta. Ja vettä nämä työ on vaatinut 2000 litraa. Ensimmäiset 8 tuntia pakattiin, niin kuin nämä ammattihenkilöt sanoo, tai juntattiin tätä hiekkaa ja vettä ja hiekkaa ja vettä ja hiekkaa ja vettä. Se junttaus pitää olla niin tiuhaa, että se kopisee melkein kuin
puulla kopistelet lautalattiaa ja silloin siitä saadaan niin kuin valmis ja kestävä. Ja sitten se veistäminen alkaa tuolta yläosasta ja sitten puretaan niitä apujuttuja ja sitten kun se veisto on valmis, niin sitten sitä käsitellään tällaisella liima, ihan tavallista eri keepperiä, 1/8 ja vettä ja ruiskutetaan sitten tällaisella puutarha sumuttimella ja tämän hiekkaveistoksen pahin vihollinen on tuuli, toiseksi pahin on vesi ja sitten on ihminen. Ja toi, mitä tässä näiden veistosten tekoaikanakin satoi sillä normaalia, niin se on ihan niin kuin hyvä juttu, ei tarvitse kastella niin paljon, mutta tietysti niin kuin tuolla Lappeenrannan isoilla hiekkaveistoksilla, jossa niitä on ollut jo vuosikausia, niin oli niin iso rankkasade, että ne osa niistä sortui, mutta toivon mukaan täällä ei ole. Et jos muistatte, tuolla Siltasaaressa ne kesti syyskuuhun saakka ja toivon mukaan tässäkin kestää. Tämä tapahtuma oli mahdollista järjestää tuon City Marketin kauppiaan ja Pelkkakivi Oy:n ja Jäälinna ry:n suosioisella avustuksella ja konsoroinnilla. Kilpailun osallistujia oli tuolta Virosta, Latviasta, Liettuasta, Suomesta ja mikä hienoista, niin täällä Heinolasta osanottajia. Ja nyt tämä hiekkaveisto on tämmöistä sykähdyttävää, hienoa asiaa, niin jos me aloitetaan tämä tilaisuus, että nämä Heinolan runonkantajat menee vuoron perään jokaisen työn hiekkaveistoksen ääreen ja kertoo sen nimen ja esittää sen runon, jota tämä hiekkaveistos on heissä niin kuin innoittanut. Ja sitten se runo jää sitten tänne näkyviin sitten siksi niin kauan, kun tämä veistokset kestää, niin siinä voi sitten myöhemmät katselijat todeta, että miten se tämä taideteos on näitä runonlausujia innostanut. Aloitetaan tuosta numero ykkösestä, joka on Viron taiteilijan työtä. Ranteista kasvaa uurteisia käsiä, sormista hiusjuonteita, kaltevaan kamaraan. Rikkaus juurtuu ihmistä myöten. Kaikki, millä muoto, sillä tarkoitus. Kirjokansi avautuu oikeasta kulmista lähestyttäessä. Maailma on käsistä luotu. Numero 2 on tuon Marika Valteenin teos nimeltä Sun vuoro. Tässä on 3 apinaa ja tämä perustuu vanhaan japanilaiseen tarinaan. Yksi apinoista ei puhu pahaa, toinen ei näe pahaa ja kolmas ei kuule pahaa. Kuuletko, kuinka katselen liikkeitäsi? Olen lähellä. Puhumatta puhelen, sanon valikoituja. Kiirehtien tulin, patsassani ilo, kartta kädessä. Ymmärrän kysymättä, mitä yhteistä meissä. Nyt on sun vuoro. Naurulle reitti vapaa. Suhdanteet silleen. Pelin henki sellainen. Hyvä, jos hyvä voittaa. Vilnisin teos Rakki ja katti. Pitelin sinua kuin lasista lintua. Sinun avarampi hymysi, minun muotoiseni. Omani onnen sokaisema matkalla sinulle. Kohtasivat ja tekivät lopullisen sopimuksen. Ajattelin olevani parempi kuin kenellekään. Niin kuvittelin vielä silloinkin, kun olin tuottanut sinulle ensimmäiset pettymykset. Kun huomasin oman rajallisuuteni. Kun ymmärsin sinun olevan erillinen, minusta riippumaton, lentävän joskus. No niin, ja aplodit. Timo. Ja jos oikein tarkkoja ollaan, ihminen mahtuu vaikka tulitikku askiin. Ja vielä 3 nurkkaa vapaaksi. On helppo hengittää.
ihmisen sielu on ihmisen näköinen. Se mahtuu neulan päähän, on hiekaihyvää, kevyempi ja pystyy olemaan universumin kokoinen. Mutta sekin mahtuu tulilippuaski. Vallan tahto tahtoo tilaa. Ei askillista, ei saavillista. Maapallokaan sille ei riitä. Vallantahto on IT-kuklan muoto. Ihmisen harhaluulo on kokoinen. Kun osaa olla ihminen, tilaa on sopivasti, niin lomareissukin onnistuu nelipyöräisellä kuklavolkkarilla. Satoi tai paistoi. Pysyy olemisen ulottuvuudet kiinni neljässä pyörässä, totuudessa, hiekan jyvän kokoisessa universumissa. Kiitos. Hän syntyi käärmeen vuonna ja lapsena hän koki olevansa outo, erilainen, aina jotain liian tulinen, liian kärkevä, liian pisteliäs, liian myrkyllinen, liian suora. Hän oppi olemaan hiljaa, kätkemään poltteensa itseltäänkin. Kunnes hän kohtasi kuninkaansa, joka houkutteli liekin esiin, tunnistettuaan sen rakkaudeksi, voimaksi, innostukseksi, intohimoksi. Kuningatar kietoutui ikuisesti kuninkaaseensa, antaen tulensa hehkuksi heidän välilleen. Kiitoksia. Sitten täällä on vielä tämän Sea Haminan prinsessa. Ja tämä on meidän yhdessä kirjoittama runo. Jos on ihan oikea prinsessa, voi tanssia hiekkaisilla helmoilla, uinua nurmella nukalla, koristella hiuksensa kedonkukilla. Voi kävellä koroilla näkymättömillä, katsella silmillä säihkyvillä. Jos on ihan oikea prinsessa, voi kuulla musiikin tuulessa. Kiitos. Kiitoksia Heinolan runonkantajille. Sitten voimme siirtyä jännittävämpään osaan. Täällä ei ollut mitään arvostelulautakuntaa, vaan me luotimme siihen, että nämä katsojat pystyvät parhaiten arvostelemaan ja laittamaan nämä työt niin kuin oikeaan järjestykseen heidän mielestään. Ja ilahduttava oli, että näitä vastauksia reilun kolmen päivän aikana kertyi noin 1500. Että voi sanoa, että se lopputulos on varmasti sitten aika monen äänestäjän niin kuin keskiarvo, ja voi sanoa, että kaikki saivat niin kuin ääniä, jotkut sai enemmän, jotkut vähemmän, mutta palataan siihen. Mutta arvotaan nyt ensin näiden äänestäjien ja niiden kesken, jotka vaikuttivat ja he järjestöivät, niin jos tämä Heinolan positiivisin henkilö Seppo tulee tänne, sen verran voitaan hänelle antaa aplodit, että tämä Heinolan ladulla oli merkittävä rooli näiden soran tai hiekan pakkauksessa, ja se 8 tuntia vähän reilu, mikä ensimmäisen päivän tehtiin, niin he yhdessä tekivät taiteilijoiden kanssa, ja siellä joku kaveri jo sanoi, että ensi vuonna hän voi vaikka jo osallistua, että hän on niin jo perehtynyt tähän veistostaitoon. Ja sitten tässä volkkarissa oli sellainen kuin lisäarvonta ja tällainen tietovisa, että joka osaa veikata, että minkä vuosimallin tuo on, ja kuulemma tuosta hiekkatyöstä ammattihenkilö löytää ne merkit, mitkä kertoo sen vuosiluvun, ja se oikea vuosiluku on 1957. Se on kuulemma tuolla peräkontissa olevat nuo viivat on sitten asiantuntijalle kuulemma kertoo, että mitä vuosimallia se on. No niin, sitten jännitys huipentuu. Tosiaan ne 1500 äänestänyttä on tehnyt tämän päätöksen, ja jotta jännitys säilyy, niin aletaan täältä toisesta päästä sitten niin kuin
tänään kun on keihäs karnevaali, niin viimeinen kierros, että aina toisinpäin, niin täälläkin sama juttu. Ja tosiaan äänimäärästä sanotaan, että viides sija oli tämä Viron Minun Sampo, joka on tossa, niin se pääsi viidenneksi ja sai äänistä 4% äänistä. Sitten taputetaan juu. Valitettavasti nämä taiteilijat, kun oli täältä menivät Enonkoskelle SM-kisoihin ja sitten niillä oli kauhean kiire mennä sitten laivalle ja Viroon, kun osa menee sitten Virosta eteenpäin, ettei niiden tarvitse olla Viros yötä, niin oli tarkoitus, että he olisi täällä poikennut, mutta ne poikkesi päivällä ja menivät eteenpäin, mutta he saavat sitten luvatut palkinnot tietysti. Neljäs tässä kisassa yleisön mielestä oli tämä Liettua Rantakäärmeiden kuningatar, ja se sai 5% äänistä. No sitten mennään jo tänne mitallisijoille. Kolmas oli tämä Latvian kaverin tässä minua lähinnä oleva Rakki ja Katti, joka kuuntelin, kun monet kierti tätä veistosta ja sanovat, että se on tämmöinen hellä tunteellinen, kun siinä iso Rakki halaa Kattia tai ovat niin läheisesti kesken. Mut hän sai äänistä 13%. No vielä ette tiedä, kuka voittaa, kun jos me seuraavan sanon, kuka on toinen, niin sitten te voi ainakin arvaa, että kuka voittaa. Toiseksi äänestetty sai ääniä 28% koko äänimäärästä. Ja sen työn nimi oli Sun vuoro. Eli suomalaiset pärjäsivät hyvin. Ja ylivoimainen voittaja äänistä noin 50% on Rake Leino Heinolasta. Tervetuloa tänne, Rake. Mä oon tämän Raken saanut niin kuin toi Heinolan positiivisin Seppo aikanaan. Etitti jääveistolle, että eikö nyt Heinolasta ei löydy ketään silloin toissa vuonna. Ja sitten joku viittasi Rakea, no sitä puhuttiin ympäri ja hän sitten niin kuin lupautui ja teki sen veturin sinne, josta varsinkin lapset oli kiinnostuneita. Ja sitten yhtenä vuonna hän oli käsi kipeä, niin ei voinut sen takia tehdä, tai ainakin se oli niin kuin syynä, ettei päässyt. No sitten nyt tässä kevättalvella näin Raken torilla ja huikkasin vaan, että kiinnostaako hiekkavestarit, kun ajattelin, että eihän se nyt kiinnosta, kun hän ei ole niitä tehnyt. Niin hän heti, koska? No minä voin tulla. Olin niin kuin myönteisesti yllättynyt, että kaveri ei ole koskaan hiekasta tehnyt mitään, mutta on tietysti muusta tehnyt, niin tuli kisaa mukaan. Ja kun tunnen tuon rakentaa, on nähnyt työtä, kun hän tekee niin kuin viimeisen päälle, että vaikka minäkin olen hidas hämäläinen, mutta ei mulla pinna kestä niin kauan, jos se välin lohkee ja taas paikataan ja tehdään ja rauhassa. Niin hän käytti kaikki sen ajan, mikä tähän oli kilpailu sallittu, niin tähän tekemiseen. Että onneksi olkoon vaan. Ja hän sai nimittäin kutsun jo tuonne SM-kisoihin, kun siellä joku peruutui, mutta hän ei vielä arvannut lähteä, vai vaimoko se jarrutti, vai itse ei arvannut. Ja täällä ei ole tällaisia ruskeita kirjekuoria, vaan täällä jaetaan niin kuin valkoisia kirjekuoria. Ole hyvä. Kiitos. Kiitos kaikille heinolalaisille ja siihen kuuluu latulaiset ja kaikki tutut. Jos haluatte jonkun sanan joskus vaihtaa hiekanveistosta, niin tulkaa reilusti juttu sille. Mä en tiedä siitä paljon mitään. Joo. Kiitoksia. Kiitoksia kaikille tapahtumasta ja nämä työt jää tänne ihmisten katsottavaksi ja toivon mukaan. Ja me laitetaan ne runot tuohon vielä mukaan, että niitä voi käydä vielä kertaamassa. Ja toivon mukaan ne kestää pitkään ja voitte käyttää vieraitanne ja muita tuttuja katsomassa, jotka ei ole vielä nähneet näitä. Kiitoksia ja hyvää kesäjatkoa.